vision. No niin, me kaikille Tasotapoon. Ja tänään meillä olisi testissä tämmönen HTC One. Sain tän tänään. Tää on mun uusi puhelin. Ja mä ajattelin tehdä tämmösen unboxausvideon tästäkin sitten, kun kevään on tämä saatu. Että joo. Tää tulee vähän erilainen unboxausvideo. Mä en oikeastaan jaksanut ottaa siihen, kun normaalisti mä tein unboxausvideon silleen, että mä laitan kameran silleen kuoman maahan, kun mä unboxan tän, jos on ensin se paras keino, mutta tänään mä en oikeastaan jaksa tehdä silleen, koska vitu laiska. Niin tänään mä unboxan tän silleen, että mä unboxan tän tässä näin, ja mä näytän teille, miten mä oon tätä laatikossa luo sen laatikon sisällä ja silleen hienosti. Että joo. Et aloiteta. No niin, elikkä nyt aloitetaan tämän laatikon unboxaus, elikkä minähän olen tässä sitten nyt tätä saksilla vetämään tästä tätä muovia pois, koska siis niin, teemme pieni reijä nyt yhdessä voidaan vetää se pois. Tämä on muuten oli, katsotaan se lähti, oh my god. Tämä on tosi outo, kun on tuntunut tällainen niinku mattapintainen boksi. Tosi jännä. Muutenkin tää boksin niinku ihan ulkomuoto tai tämmönen niinku littana, koska siis se voi näyttää teille. Tässä on iPodin boksi, se on tämmönen niinku, sekin on vähän erilainen, mut siltikään näissäkin on hyvin paljon eroa suomatte. Ja sit tässä on Lumia 800 boksi. Että hieman eroa, jos huomaatte. Mutta joo. Ensin mitään muut sitten. Let's avataan se. Ja siinähän se on. Mä tein nyt tiput tästä, mutta HTC One. Here it is. Alkaa on tämmönen. Tää tulee oikein kamaa ulos, mutta tää on näköjään tämmönen, että tästä lähtee tää tälle hienosti pois. Tippuu kamaa tuolta. Näin. No mut joo, se on siinä. Ja taas vähäksäkään sivun. Katso mitä täällä ite boksissa on. Ja vähän tippuu kamat. Täällä on jonkin näkönen please don't misplace label. Jotain tämmösiä. En tiedä mitä ne on, mutta jotain hommia ne on. Sitten tässä on SIM-paikan avaaja. Se on tämmönen. Sitten tässä on, koska tää on tää eurooppalainen versio, tässä niinku 10,000 eri ohjetta. Mutta katsotaan nyt mitä kaikkea tässä on. Tässä on ihan ensimmäiseksi tänne musta ohje. Se on tässä kai opetetaan, mitä kaikki ominaisuuksia tässä on. Miljoonalla eri kielellä. Että tänne laitat SIM-kortin ja tänne näin voit laittaa tän tämmösen asentoon. Sillä kaikkea. Tuolla hienoa. Sitten tässä on Tässä on näin monta eri ohjetta siihen, että niitä voi ottaa tässä SIM-kortin sisään. Mutta ei me semmosia tarvita. Ja sitten se on taas 10,000 eri ohjetta siitä, niin näitä varoitusohjeita. Että älä syö puhelintasi, voit kuolla. Ne on tosi hyödyllisiä. Sitten voidaan mennä näihin kiinnostavimpiin asioihin, eli tää on, mitä täällä pienessä pussissa on. Täällä on kolme tämmöstä pientä pussia. Nyt kaataan mitä näkee siellä on, eli onko tää on eka pussi? Täällä selkeästikin on jo heti näkee, että tää on latuja. Tai ainakin se viota toi paikka. Jep. Tämmönen aika hieno design. Design-kaapeli. Ja tuonne menee toi USB sisään. Tota viota pistokkeeseen ja se on siellä kivasti sille. Sitten täällä on USB-johto, ainakin uskoisin. Katsotaan. Jep, täällähän on tämmönen USB-johto. Joo, ei tietysti mitään muuta on tästä USB-johdosta sanoa. Ja sitten on vielä yksi pussi uskoisin, että mä ihan kuulokkeet. We will see in just a minute.
Odotas, mä avaankin tästä tälleen hienosti, että näette, kun mä avaan tän. Näin. Ja täällähän on kuulokkeet, kyllä, kyllä. Aika hienot kuulokkeet oikeastaan. Mutta tuli vielä voja näitä tämmösiä oranssia hommia. No, näkset aika hienot. Nää on tämmöset niinku, nää on mustat. Mut sit tässä on tämmönen niinku mustat, mutta tässä on niinku tämmönen oranssi pää. Että oikeastaan ihan pretty nice, if I do say so myself. Tässä näkyy vielä niinku tommoset. Aika hieno mun mielestä. Mutta nyt voidaan mennä siihen itse pääasiaan, miten tuota on tässä oottanutkin eniten. Elikkä tähän pahaan poikaan. Miten saisin tälle hienosti pois? No niin, näinhän mä saisin. Tämmönen se on. Oi, tää on tämmönen ihan kylmä. Let's take it off. Sitten on vielä tämmönen tyhjä paperioska, mutta tässä tämä on. HTC vaan. Tää on tosi hyvän tuntunen, tämmönen skuorte metallia tai alumiinia vaimaakin. Todella hyvä pinta, tämmönen niinku tosi viileä. Tästä oikein tuntuu, että tää on niinku tämmönen niinku quality phone. Tää on semmoset Samsung paskaa, näitä semmoset ihan niinku, en nyt siis sano, että Samsung paska, mut siis Samsungilla on paskoinen mallit, kun on pelkkää muovia, mutta tämä on kunnon alumiinia. Tässä on tää kamera. Se on se 4 ultrapikselin kamera, eli ultrapikselit on niitä pienempiä kuin megapikselit, semmosia kamera pikseleitä. Ne niinku ottaa yhdellä kuvalla ottaa enemmän niinku pikseleitä mukaan. Et se on oikein itse mukava. Sitten se on toi salama Beats Audio -logo täällä alhaalla. Se on vähän huono, kun ettei oikeastaan näe, kun tää kamera ei oikeastaan. Tää kamera ei nyt oikein zoomaa tuohon sille hienosti, mut Beats Audio -logo kumminkin siellä, ja se on vähän outo homma tämä, koska jos katsotaan nyt, no niin, näin. Tossa on toi HTC. Tää ei oikeastaan mikään nappi. Et tässä on tää kotinappi. Ja tässä on taaksepäin nappi. Elikkä voi olla vähän outoa käyttää tätä puhelinta ihan just siitä syystä, että tässä on toi pelkkä logo vaan. Mä en tiedä, onko se hirveän hyvä, koska mä oon oikeastaan tottunut, että puhelimissa on tässä keskellä se nappi. Sitten tässä on nää boom sound stereot, vähän niinku. Et oo sitä näin nyt kun onko tää paskakamera joka zoomaa niin, tai taikennaa oikeastaan. Mutta tossa saatat tää tämmöstä pientä öpelöä, niin se on sitä. Ja niin. Se on vähän mahdollisesti se, mitä tässä nyt on. Unboxaus on tässä niinku tehty tästä puhelimesta. Ei tässä pysty mitään muut sitten oo kuvaa ja näyttää tämän. Elikkä mä en tiedä käy sieltä puhelin, tästä nää maailmassa lataukseen ja käy sen sitten siinä latauksessa. Oikeastaan, what the hell, kyllä mä nyt käyn sen sitten tässä. Laitan se käyntiin, katsotaan onko siinä piirtää yhtään. On. HTC:n logo. Kyllä, siinä nyt on vähän kestää, että se luos näytän tähän nyt tätä. Tappuko sieltä vyötä? Saattaa, että siinä on niin vähän vyötä, että sieltä taitaisi aukea. Sitten se on. Hiukan kovalla on kuulokkeet, tai siis noin stereot. Tosi hieno näyttö tässä. Tää kamera näyttää nyt tyhmän tätä näyttö, mut kun katsoo tän tien tälleen oikeassa elämässä, niin hita tää on taikka. Tässä on se, tämähän on Full HD-näyttö. Ja rupeetaan tästä tälleen tyhmästi. Näkösikö tässä näitä pikseleitä? Jep, siinä on pikseleitä, niinku pixels per inch. Elikkä, miten monta pikseliä niinku yössä. No, tässä suomeksi on sentis, mutta inch on Amerikassa inch. Niin kuinka monta pikseliä on sentissä, niin aina näitä vaan, että tervetuloa käyttämään. Niin, tässä on 468 pikseliä per inch. Tässä on tosi tarkka näyttö. Mä sitten tajunneet, joo. Sitten, mä kyllä tän muutkin speksit nyt tässä suojaa vaan. Elikkä tässä on
Android on se tietenkin se päähomma tässä näin, mutta se on tota HTC:n oma Sense Android, eli se on sulla niinku oma käyttöjärjestelmä vähän niinku, mutta se on kuin mikä Android. CPU eli prosessori on Qualcomm Snapdragon 600, 1.7 hertsiä ja quad-core on tietenkin tämä puhelin, tosi nopea pitäisi olla. Mikä on siinä? Siitä on tota, että on kaksi ei mallia mun mielestä ainakin. 16 gigaa ja sitten 32 gigaa, tää on se 32 gigaa. Kuten sanoin, näyttö on Full HD 468 ppi ja se on tota 4.7 tuumaa iso. Tää äänet tässä on HTC:n Boom Sound Dual Frontal Stereo Speakers with Built-in Amplifier Speech Audio. Eli periaatteessa Beats Audio on noi kuulokkeet, tai siis noi kuulokkeet, siis nää stereot. Kamera on se HTC:n Ultra Pixel kamera. Siinä on tota, tässä on kaikkea EAS ihan hommi, mutta tässä on LED-salama. Optical Image Stabilization ja HTC Joey stabilaatio on se, että se ei heilu niin paljon se kuva. Ja sit tota HTC Joey on semmonen hieno homma, että ottaa niinku monta kuvaa ja katsoo, että mikä niistä on paras. Ja silleen ainakin mun mielestä sit se on semmosia hommia, että sä pystyt poistamaan kiinni paljon ja kaikkia tämmösiä kuvista, et se on ihan mukavaa. Sitten tässä on 3.5 millin toi stereo headsacket, eli toi veike tossa noin mieltä kuulokkeet. Tää on se normaali, mikä normaalisikin puhelimessa on. Ja sitten tässä on tota, Bluetooth 4.0, Wi-Fi ja 4G LTE. Että joo, semmonen on minun HTC Unboxaus-videoni. Toivottavasti tykkäsitte. Jos on mitään kysyttävää tästä puhelimesta, niin minä voin tietenkin vastata, koska siis minä nyt voin alan käyttämään tätä puhelinta. Että joo, jos on mitään kysymyksiä, laittakaa kommentteihin. Toivottavasti tykkäsitte tästä epälaatikoinnista, eli unboxauksesta. Ja ei siis mitään muut sit oo. Mä oon Tapol, mä oon tutkin tätä, ja mä opetan nyt. Hei hei!